Malauta! Malauta! Tu. Hyvää päivää ja tervetuloa Teemon kaappaan. Marjatta! Minun rakkahin, toisen löysit ja lähdit luotani. Marjatta, oi marjatain mun. Marjatta, oot puolukain mun. Ei saatana. Ei, elä nyt saatana siihen, kun se ei saatana. Kato nyt mikä siinä.
Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Voi vittujen vittu! Voi vittujen vittu! Thank you.
Voi saatana! Saatana! Päivä, no mitä sinulle? No mitä helvettiä? Joo, nähdään tuo. Ei morja. Saatana! Voi vittu! Aamuyöllä 10-14. Päivällä tuuli voimistuu edelleen, iltapäivällä 12-16. Etelän puolelta tuulta 2-16. Tujen kevää.